Okei, nyt minä olen täällä. Mä näytän sen glitchin. Okei, elikkä... No, nyt mä näytän sen glitchin. Elikkä... Siis... Tästä täytyisi tulla vetänyt ekotaso kokonaan. Elikkä... Tälleen. Näistä. Sitten kun tässä on tälleen. Jos olette vetänyt tuossa, missä on toi iso autiopaikka, siinä oli ennen se ihme oopperatalo, joka tuhoutui siinä myös kohdassa, siinä tasossa ja lopussa se räjähti. Ja tässä oli ennen se naru, se on siinä laulamiskohteytys. Niin tässä oli ennen tää naru ja nyt se jäi tää niin pikku tommonen glitch. Joo. Oho. Taas yksi glitchi. Mä tein ton glitchin ihan vahingossa. Mun oli tarkoitus näyttää se jossain toisessa osassa, mutta mä näytinkin sen vaihdosta.